Part 1. White Clouds. Verdant Rain Moon. Tower of Black Winds. The ceaseless rains that satiate the verdant landscape of Fodlan are accompanied by fierce winds and mighty roars of thunder. This abundance of rain, sparkling as it falls against beams of emerging sunlight, is a constant reminder to the people of Fodlan that nature is ever wild and unpredictable. For when the rain finally does take pause, the clouds part and give way to a glorious rainbow. Lähdetään siis uusiin seikkailuihin nytten. Ja opiskeluvuosi nähtävästi jatkuu pikkasen kesällä. Tää on ihan kiva, mutta swapping item. Niin sitäkin pystyy. No, se tulee varmaan pikkasen myöhemmin. Nyt toistaiseksi nämä ensimmäiset taistelut on ollut helpompia. Mutta joo, tuossa Pilvet opettajalla on aina päässyt konvoihin, joka on periaatteessa varasto. Ehkä nyt mä pääsen hautausmaalle toisin sanottuna. Mulla on YKK 3 sunnuntait, koska toi viimeinen sunnuntai osuu samaa. Eikö tää on elokuu? Eikö mulla on... Ei, Verdant Rain Moon. Joku sadekuu. Pitäis opetella englantia tässä samaan aikaan, kun mä peliin väännän. Mut recapiin. Brea ei murhattu. Meitsi sai Sword of Creatorin. Minkä takia nyt olisi pääsy hautausmaalle? Blacksmith makes sense, jos se avautuu mulle tällä hetkellä. No, Kotbobi enemmän. Ja Sword of Creator, eli sitä pitää nyt kanssa katsoa, että miten sen kanssa kikkailla. Parit synttärit. Mä pääsen heti kahville teille. 4 tonnia palkkaa on nousus. I have a new mission for you, Professor. No tietenkin se on meille tehtävä. I would like for you to take your students into kingdom territory to eliminate some thieves. They stole a hero's relic from House Gautier of the Holy Kingdom of Fargus, the Lance of Ruin. Their leader's name is Miklan. He is apparently a disowned son of House Gautier. Minkä takia kirkko pitää... This skirmish involves a holy relic, and is therefore more than a single noble is capable of resolving. The hero's relics are immensely powerful weapons. We must meet this threat with adequate force. Unfortunately, most of the Knights of Seros are away from the monastery, purging the apostates of the Western Church. So we are entrusting you with this mission. After all, you wield the Sword of the Creator, which is more than capable of opposing any relic. The Sword of the Creator is a powerful weapon well beyond the other relics. You have nothing to fear. However, to ensure that no harm comes to the students, we will also send the monastery's most skilled individuals to aid you. I must remind you that you are expected to conduct yourself in a manner befitting the wielder of that holy sword. Also, you should know that Professor Hanneman has been looking for you. That is all. I heard about our mission for this month. So, we are to eradicate thieves in kingdom territory. I'm sorry for dragging you into the kingdom's petty squabbles. This should not be your burden to bear, but my own. Periaatteessa mä haluaisin sanoa, että I'm happy to help, mutta tässä tapauksessa on mua ota tän duunina, koska kirkko lähettää mua sinne tänne hoitamaan kirkon pelleilyjä. Thank you, Professor. Hearing you say that puts my mind at ease. Your Highness? It's been ages. It's been a long time. 2 years, if I'm not mistaken. Indeed, Your Highness. You've grown so much in those years, I hardly recognize you.
Onks tää sun kaverin? This is Rodrigue, an old friend of my father's. I believe I've mentioned him if you recall. Oot itse asiassa When maininnut my father muutama died 4 kerran. years ago, he looked after me as though I were his own son. You flatter me, Your Highness. It was my honor to care for such a fine young man. It's nice to finally meet you, Professor. My son, Felix, has mentioned you on occasion. What brings you to the monastery, Rodrigue? Mhm. Is it the thieves plaguing the kingdom? I'm afraid so. This is not merely a problem for House Gautier, but for everyone. The thieves have set up their headquarters in Fraldarius territory, and are mercilessly pillaging the villagers of that area. You have our full support in stopping those dastards. I thank you for your help, both of you. Good Okay. of you to come, Professor. Ah. I've heard much about you lately. Specifically, that you are able to awaken the sword of the Creator's power. Thusly, it seems the true nature of your crest has been uncovered. I had, of course, seen your crest before. However, at first, I failed to recognize its true nature. Eventually, it dawned on me that what is visible is perhaps merely a small part of a greater whole. In other words, your crest is too significant to be detected when using normal instruments. After this discovery, I began researching crests that might fit that description, which allowed for a temporary hypothesis. However, I could not be certain. The crest my conclusions led me to was far too unusual. A crest thought to have disappeared from this world in the millennium since the fall of Nemesis, the King of Liberation. The crest of flames. That is what you possess. Crest of Flames. Your ability to wield the sword of the Creator has unequivocally proven my hypothesis. A legendary power, dormant since time immemorial, and now resurrected. There can be no doubt that this ancient power resides within you. Mielenkiintoista, miten toi muuttuu sitten jatkossa. Mutta ainakin saadaan Manuela. Huhu, mä haluan Manuelan kanssa teille lähteä. Eikä aloitetaan sitten helposti. Manuela, tee. Thank you for your invitation. To what do I owe this surprise? Well, it's your birthday. We're gonna party like it's your birthday. Thank you. Mm-hmm. Oh, what fun. Okei, puhutaan eka. Turvallisuudesta. All right. Hyvä, koska mä ajattelin, että sua ei kiinnosta mikään noista muuten. Huh? Sitten puhutaan juoruista. Hyvä, mulla on yhden pääs mahdollisuus. Huh? Puhu itsestäsi. Perfect. Am I that terrible of a woman? So I'm a little unkempt. What of it? Admonish. Mä itse asiassa tiedän, mitä se tarkoittaa. That's right. Hyvä, se onnistui. Cool. Tää tapahtuu Perfect Tea Time. Mä oon aiemmin yrittänyt tietenkin päästä siihen, mutta todellisesti, jos antaa teetä, mistä noi ei välttämättä... Miten mä muotoilisin se? Se joko tietää noiden makuaistit, eli minkä tyyppistä teestä tai ruoasta ne tykkää. Jos mä muistan oikein, niin tohon Perfect Tea Timeen on pienemmät mahdollisuudet. Eli periaatteessa voi epäonnistua yhden noista chattia vaihtoehdosta ja siltikin on mahdollista saada tää Perfect Tea Time. Ja Perfect Tea Time pystyy sitten antaa giftejä, pystyy kattoo. Your gaze is sensuous. I don't hate it. I don't hate it either. Okei, tässä. Smells lovely. Thank you. Thank you.
Tää on hyvä alkaa näin. Every rose has its thorn. Every beautiful leg should have a dagger, don't you think? Ooh, foreshadowing, but yeah, I feel so. Your gaze is sensuous. I don't hate it. It's good. Eikä pystyy vähän katella ja tätä kautta Every rose has its thorn. nähtäisi sulle Every mitään muuta kuin beautiful nämä leg kaksi should have a vaihtoehtoa. dagger, don't you think? Sitten. Oh. What do you think? Nah. No way. That's right. Yeah. No way. What do you think? Hey. Yeah. Kasvot vaihtuu. Okei, cool. Professor! Professor! What do you think? Huh? Oh, what fun! Hyvä. Ja sit pystyy antaa lahjan. Tää on helppoin antaa. Oh, Professor! This makes me very happy. Hyvä. Tää oli hauska teehetki sunkaan, Manuela. Thanks for the treat. Come by the infirmary anytime you need anything. I'll be waiting, Professor. Tää oli hyvä tapa aloittaa jakso. Tää on hyvä, että mun charmi nousee yhdellä. Manuelan charmi nousee yhdellä. Mä en tiedä, hyödyykö siitä yhtään. Ja Manuelan kanssa sitten saman tien käydään katsoa, miten senkaan menee, eli opettajat bondaa. Hyvä. Lähdetään sinne siis. Settle down and stop with the knocking. I'll be there in 2 shakes. Oh, dear. Professor? Is that you? Well, you asked me to come. Just a moment. Oh, what should I do? I can't open the door in this state. Manuela, you simply must quit oversleeping. Hold on. Where are my clothes? I can't even find my... Where in blazes is my underwear? Oh, What is my dressing robe belt caught on? I can't tie this properly. It's not even covering... Oh, Manuela. This will have to do. I'm fine. Just hold on a moment. Hello. Sorry to have kept you waiting. So, what do you want? That's a date. Excuse me? You had a reason for coming here, I assume. I've put a lot of time and effort into making it possible to talk with you, you know. No, you've done nothing wrong. Let's just say I'm not having a good day. Actually, I didn't have a good night. Never mind. What did you want, anyway? About last night. Actually, about last night, koska me oltiin viime yöllä. We stopped trying tea last night, so about that. You heard from him? The fellow from last night? Huh. What did he have to say? Yeah, figures. Kind of saw it coming, actually. That's why I came back to my room and went to bed. To get over it. Thank you for checking in on me. Was that all you wanted? Well then, good night. No, se oli hyvä keskusteluhetki.
Ja nyt mä pääsen vihdoin viimein katsoa, mitä mun Worded Mooni antaa. House vs. House Lands Tournament. Fistful of Fish. Eli kalapäivä. Leonin niin synttärit. Ja The Dune synttärit, okei. Okay. Lähdetään seikkailemaan. Sotis, nyt sä oot siinä. Mitä sä kerrot A mulle? stone? A stone. I do not understand. Yet as I think of it, the pounding in my chest grows faster still. But is that me? Or is it you? It is both of us. It is both of us. Hui, eikä nyt mulla on 4 activity pointsia. Mä voin vähän enemmänkin tehdä nyt asioita. Ja itse asiassa mä muistan ton Amiibon Roy kattelee mua edelleenkin. Onks joku unohtanut tohon tavaran? On. Hides away doing needlework. I'm not secretly eating cake. No mä luotan suhun. You're getting pretty good at talking through the door, Professor. Hävitit sä? I've been looking for this. Thank you so much. Sä et oikeastaan kauhean mihinkään liikaada. Why did you think this was mine? Koska se on I'll only give for most anyone. Mä nyt vaan kuvittelin, että sä oot most of anyone. Anteeksi pyydän, että mä luulen, että sä oot osa kokonaisuutta. Manuela on siinä nyt. Sä koostat siitä, että sulla on jatkuva darra. It's awful. Just awful what happened with the rite of rebirth. The infirmary. Well, it was a mess. Things are finally calm again, and so I've come here to unwind. Let me tell you, I put all of my knowledge to use keeping those kids alive. Still, the truth is that faces death for the first time. Well, they figure out who they are. They learn if they can do it again. We can't lose them, Professor. Not to battle or to cowardice. If you can keep them going, then I will too. Mä teen mun parhaimman. Mut joo, en mä kutsu sua nyt teelle, mä en tarvii mitään treeniä. Me ollaan ihan ok. Me ollaan sinut. Mitä mä pystyn harvestamaan? Mä saan tomaattia, herneitä ja kuivattuja hedelmiä. Mä pystyn edelleenkin 2. Laitetaan nyt no en mä kyllä kukkia halua. Mä tarviin Noi kuulostaa hyvältä. Mulla ei mitään aavistusta onnistuuko noista yksikään kombona, mut ainakin saa pikkasen erilais. Se nyt vaan heittelet jotain omaa tarinaa. No. Kalojen kalastaminen odottaa hetken. Flame. Why is that fish so still? Wait, is it swimming sideways? Perhaps it is resigned to its woeful fate of being plucked from the water and eaten. Ah, Professor, you were so outgoing with all of the students.
I would like to have more opportunities to connect with you, though I'm certain my brother would disapprove. Sitä mä kans vähän mietin. Might you help me with a favor? Sä haluut, että mä nyt teen noiden seittien kanssa jotain. Mä autan sua tän kanssa. Ei, giftiä mä en tarvii. I wonder who this belongs to. I have not the faintest idea. No, mä ajattelin. Mut hyvä, vihdoin viimein päästään tekemään jotain noiden patsaiden kanssa. Mutta eikä seikkailla sinne asti. Ingrid. Mä katon nyt enää näitä tavaroita. Case horses. Mulla on oikeastaan 2 ideaa siihen. Hail, Professor. If I may introduce myself, I am Gilbert. My life has been spent as a dedicated knight. I am to accompany you on your assignment. I may have slowed a step in recent years, but I pledge to you the full extent of my abilities. It's a pleasure to meet you. Professor, the pleasure is all mine, I assure you. No, mitä sä pystyt opettaa, Gilbertti? Nyt sä tulit kans kuvioihin mukaan. Jotain mielenkiintoista pystyt vähän hyödynnoista mitään. Oot sä tiputtanut ton elegant does not belong to me. I suggest you speak to others. No okei, mä jatkan matkaa ja metsästä, niin kuka olisi voinut sen tiputtaa. Ei ollut ainakaan Ingrid. Wow, Lord Rodrigue in the flesh. What is Felix doing? This is such a rare opportunity for him to see his family. Niin joo, elikkä Felixin isä. No joo, kyllä mä katsotaan miten missä vaiheessa se paljastuu suuntausta myös, mutta näyttävästi nämä isähahmot vaan ilmestyy kaikkialta. Se on kyllä täys motivaatiota. Sulla on aina täys motivaatio tällä tyylillä, mitä mä pelaan. Koska näyttävästi resti ja sit se, että musta tulee MVP, nostaa monien motivaation täysillä. Case up for horses? Yes, that's mine. Thank you very much. I've been looking for it. No sä tiputit sen kyllä aika lähelle. No, that's not mine. I suggest you ask around. No, sitä mä teen. Kukaan ei... Sitä on niinku... Reverse Cinderella. Elikkä... Sukamonri puhuu. Iron welding material. Greetings, Professor. Nothing to report. Oh, come to think of it, last month there was something to report, wasn't there? Thanks to you, I hear that everything was resolved. I never realized that bandits had entered. I'm not a great guard after all, am I? I hope you will forgive me one day. Anna sulle anteeksi joku päivä. Anna sulle anteeksi joku päivä. Mitä apua sä haluat? Head to Margaret Way and take down the bandits. Joo, kyllä. Quest battles. Eikä nyt vihdoin viimein tulee. Sekin kuluttaa kyllä yhden aktiviteettipointsin, mutta siihen mä käytän sitä aktiviteettipointsi. Ja sillä suorittamalla mä saan tänne uuden kauppiaan. Se on hyvä ja noit on hyvä ollakin. Verona. Ja blacksmith. No, ekana katsotaan. Replenish. Farewell. Hello. Would you help me out? No mä löysin sen, joten mä saan... Nyt mä saan blacksmithin käyttöön. Ja blacksmithi on vahva. Mä pystyn korjattaa miekkoja. Esimerkiksi trainingin mä pystyn korjaamaan
nyt maksaa mulle Smithing Stonein 1 ja 130. Mut se kiinnostaa sitten myöhemmin, kun... No, joo, Creator of... Sword of the Creator. Steel Swordi pikkasen heikompi Mightin kautta. Mutta tosissaan range on 1-2. Hitti 90. Ja sit sen kautta pystyy käyttämään myös, koska noilla Heroes Reliikeillä on myös toi oma ability. Et sitäkin pystyy sitten hyödyntämään. Se ei ole se, mitä mä nyt halusin näyttää, vaan tää Forge. Et pystyy päivittämään noi aseet. Tässä tapauksessa pystyy training muuttaa plussaan. Et tää on hyvä. Nostaa 6-5 ton Endurancein ja laskee weightin 2. Forge. Joo, tuon mä pystyn kans. Ja sitten jotkut ei pelkästään pysty niinku seuraavaa plus-vaihtoehtoa, vaan ne pystyy siirtää. Tässä tapauksessa mä avautuu mun professorilevelin mukaan. Ja mä näen, että mä pystyisin niitä jo itse asiassa rakentaa, mutta mä en tiedä mitä ne on ja mä en pysty tehdä niitä. Steel Plus on kyllä... No okei, on se vahva. On se vahva. On se vahva, mutta haluaikaa... Mutta tää Training Lance makes more sense ottaen huomioon, mitä kaikkea mä sillä teen. Training Counter sillä nousee 100 ja hitti. Ja 90. Mä en tuu koskaan käyttää mitään muita aseita täällä. Steel Bow. Siellä on muutama. Wood Steelikin mä oon jostain kaivannut. Sylvaini. Hand Axe. Toi on hyvä, mut Hand Axe. No joo, ei nyt on niin. Iron Axe. Ja joo, Ironi pystyy nostaa Steeliin ja... Muistaakseni Steelin pystyy päivittämään... Onko se Silver, mikä tulee seuraavaksi? En ole sulla on Training Lance. Kelpaa kans. Javelin. No katon noi päivitykset myöhemmin. Mä tarviin kuitenkin treeniä varten muuta. Mulla ei oo Training Bolt. Mä oon kyllä ollut aika... No mä ostan sen myöhemmin ja... Mä voin ostaa sen nyt. Tää on niiden item shop. Konvoihin mä haluun ostaa muutaman. Noit. Thank you. Noit mä en tarvii. Toisia. Please come again. Ja... Sulle mä haluun ostaa... mä tarvii Training Axen kans. Training Bow. Many thanks. Ja sulle mä tarviin Training Axen. Will this one do? Will this one do? Many thanks. Come back soon. Blacksmithin. Hey there. Ei Reaperi. Forge. Sylvain. Training Axe. 465 kelpaa. Ja Ash. 365 kelpaa. Hyvä. Mulla on supporttia odottamassa. Toisiksi vaan 1. Mä löydän niitä enemmän myöhempää varten. Items. Mun pitää muistaa nyt toi kans, että sä et tarvii enää Steel Swordia, koska sulla on Sword of the Creator. Equip. Store. Voi, tapa. Equip. Store. Equip. Store. Equip. Store. Noi pystyis päivittää kans, mutta mä tarviin nytten... No oikeastaan tuon voi storaa. Equip.
Ja equip. Toi on vähän paremmassa kondiksessa siihen, mitä mä tarviin. Mut joo, Blacksmith on vahva. Ja nyt kun eli niinku mä vähän kans uumoilin. Koska Heroes Relicit, niitä ei pysty ostamaan uusiksi, että ne on pakko aina... No, okei, Sword of Creator on eri asia, mutta niinku toiset relikit. Esimerkiksi jos Catherine hengailisi mun kanssa, mulla olisi Thunderbrandi. Niin mä en pysty ostamaan uutta. Ja mun on pakko se noin Blacksmithin kautta korjata. Että niinku make sense, että niinku juonen kautta tulee se mukaan ja sit pitää sitä kautta löytää aina materiaalit. Ferdinandi, mitä sä kerrot mulle? The coffin of Saros in the holy mausoleum should have held her remains. Instead, they say it held the sword of the creator. What could it mean? Sword of Creator is made of bones of Saros. Onks tää sun? How could you possibly think that is mine? Go ask someone else. No mä käyn kysymässä sitten muulta. Marianne ja Tamas. No ekana keskustellaan Tamasin kanssa, koska sä oot turha. The head of the Western Church holds the title of bishop. That's not as distinguished as an archbishop, such as Lady Rhea, but it still comes with a fair amount of authority. If someone in that position plotted an assassination, I cannot help but think it must have been instigated by some outside force. There are bishops in the Eastern Church as well, but to speak frankly, they do not have much impact. They are under the influence of both the Archbishop and the Leicester Alliance, so their ability to voice grievances is quite limited. Okei. Annat pikkasen backstory kans tohon suuntaan. Mä tuun keräämään sut. Angelica Seed. Pitää yrittää muistaa, että ensi kuussa Angelica Seed. Marianne! Some people are unhappy because they don't have the crest they want. And some are unhappy because they have a crest they never asked for. Foreshadowing. Kai. What's this? Oh no, that's not mine. No hei, sitten. Mä mietinkin nyt vaan rekrytoi, koska nyt pian mulla oli kaksi vaihtoehtoa. hero's relic to be stolen. It's unheard of. And just last month, the sword of the creator was almost stolen too. Also quite unheard of. What impudence. Mikä sua naurattaa, Hubertti? No kyllä mä ton hymyn väännän kaakkoon. Tarkoittaako se, että se on syvä? Someone from House Gautier, one of the Kingdom of Fargus's noble families, is causing some sort of commotion. What a complete disgrace to the nobility. I don't recall misplacing anything. You will have to excuse me, I am quite busy. Okei, sä oot ihan turha kaveri. Mitäs mä nyt löydän? Picky about the bedding. No. Mulla tulee ekana Linhardi mieleen. Linhardi. Wild Game! Sea of Saints. Mä kyllä ehkä Safkaan. Mä yritän miettiä kans mitä tällä 4 aktiviteettipointilla pitäisi tehdä. Turnaus ainakin, koska mä saan siitä ehkä hyvän palkinnon. Turnauksen lisäksi
1 safkaa. Voin ehkä näyttää Amiibon nytte. Tästä tulee pitkä jakso, mutta katsotaan miten mun ohjain tykkää. Mä otan Switchistä Joy-Conit pois. Aktivoin. Okei, ei toiminut. Toistaiseksi. Jos mä laitan Amiibon kiinni. Okei. Jos mä otan ohjaimen, USB-ohjaimen irti. Donk. Nyt mulla ei ole ohjaat. Hyvä. Ja sitten Amiibo. You can scan an amiibo here. Certain items will random appear in monastery. Okay. No se oli nopea skannaus. A music option has been available. Hyvä. Premium items can now appear near the amiibo. No sehän meni nätisti se. Sitten mä yhdistän takas ton USB-ohjaimen, niin mun ei tarvii. Mä jotenkin muistelin, että se olisi... nyt ne tuli tohon noin takas USB-ohjaimeen. Ja nyt on nää vihreät itemit. Ne on Amiibo-tavaroit. Mä kerään nyt tän kerran. Erikoisteetä. Pure wateria. Crescent moon tea. Honey-eyed... Okei, teetä. Zanada fruit. Hurray. Eikä tossa pystyy sitten... Mä jotenkin muistelin, että se olisi tehnyt tässä vaiheessa jotain muuta, mutta ei vielä. Ei vielä. Selvii mulle myöhemmin sitten. Koska tuolla on vielä toinenkin vaikutus. Mutta toisikin se ei ole mulla aktivoitu. Mut joo, tosissaan mä en välttämättä tuu... Mutta kattoo karttaa vähän. Joo, mä menen Knightsoulin kautta eka. Toi Amiibo just, että se saattaa antaa harvinaisia tavaroita. Tuossa tapauksessa toi Zanat Fruitti on esimerkiksi. Niin mä yritän välttää sen takia hyödyntämästä liikaa. Toiset jos vaan kerran kuussa käytän näitä, niin... That man I walked past earlier, that wasn't Lord Rodrigue, was it? It House was. Fraldarius is a powerful noble family, linked to the founding of Fargus. Lord Rodrigue, its current leader, is a magnificent warrior. He's known as the Shield of Fargus. A dozen or so years ago, during the northern campaign in Srang, he performed splendidly as the king's right hand. Come to think of it, wasn't there someone from House Fraldarius amongst this year's students? No hyvä, että sä muistat. Miten sä voit unohtaa Felixin? Felix on haluu takata jokaisen täällä. Professor, have you seen my son perchance? I have need of him. Is that so? Thank you, Professor. I must ask him not to distract you, Professor, nor His Highness from the matter at hand. Onks Felix omassa huoneessaan? Aika hyvin. Aika hyvin mä... Sauna avautuu!
sauna avautu. No niin, siinä on mulla yksi aktiveetti. Mitä mä odotan tässä loppujaksossa. I cannot imagine the Western Church was acting on its own. Someone must have been helping them. As for the masked knight who escaped, his days are numbered. I hope we find him soon, so I can kill him myself. Kovat luotot. Saat mun puolesta tappaa, mulla ei... Mä... Niin kauan kun saa jostain... Not mine. Don't know whose it is. Mm-hmm. Okei, toi on helppo. I'm so sorry my older brother is causing you all this hassle, Professor. Don't misunderstand. I always thought he was a piece of garbage. But I never thought he'd steal the relic. I can't wait to see his face when he realizes I'm in the group that was sent to take him down. Kyllä, sen takia mä saat olla vahvasti mukana tässä. Lost items. Sorry, but this isn't mine. Mä vähän olisin ehkä toivonut. Sorry, but this isn't mine. No, voi. Oh. Eikä tarkoittiko se uudella alueella Ei, kartan perusteella pysty mennä tuonne hautausmaalle. Eikä kyllä se niinku... I keep up my training. Koska tää hautausmaa on näin tylsä. Mä en ymmärrä minkä takia se ei voi olla saman tien auki. Ja ainoa mitä täällä hautausmaalla pystyy tehdä on toi yksi hauta. Joku elänyt 20-vuotiaaksi. Näetkö itse asiassa mikä vuosi mulla on tällä hetkellä? On täällä. Roster. $80. Okei. Eikä joku noin 20 vuotta sitten kuoli 20-vuotiaan. That's about it. Ja sinne haluaa pitää Bridget. No siellä on se Bridgetin kuningatar. Itse asiassa mä pystyn Sylvainin kanssa keskustelemaan tuossa myöhemmin, koska mä oletan, että toi oli Sylvainin. No sulla ei onneksi... Sulla on matalat odotukset, ei se mitään, onks tää sun? No, it's not mine. Okei. Bridgetin prinsessa. I've never had goings to the kingdom's north. I hear the people of North are cold and have much loneliness. Professor, I hear you have worked as a mercenary in the kingdom. Did you find joy in this? You cannot remember? Is that having possibility? I have amazement. Petra, joo, Nordic people. Basically cold and lonely. I'm verifying that here. I had lost the place of this. You have my thanks. You're welcome. Onks tää sun? This is not belonging to me. I hope you are finding its owner soon. No mä yritän sitä koko aika. Tää on 3. kuukausi, kun mä yritän etsiä ton omistajaa. Mä oon skippannut jonkun keskustelen kukaan ruokalassa kehtäisi olla kulmassa piilos multa. Boom. Alright, Sylvain. Huulirasva. I can't wait. Tai... Oh, that's mine. Oh, thanks, Professor. You really saved the day. Ole hyvä.
Sitten mennään. Metsästämään toi yksi, joka kehtas olla mun kehtas olla ton kulman takana. Ton kulman takana. Come on. Ai Anna. I've been hearing about you a lot lately. Word on the street is you wield some amazing sword. Indeed. If you ever want to sell it to me, I'd pay top G. Just kidding. Sorta. It's, not for sale, is it? Not for now. Mä yritän rekrytoida sut myöhemmin sit, kun mulla on. Koska Rafael, sä olit mulla ensimmäisenä kyllä mielessä siinä, että kenet mä voisin ottaa tälle kuukaudelle avuksi. Hey, Professor. Don't you think everyone's making too big a fuss over these crests or heroes relics or whatever they're called? How important can that stuff really be? Ei kyllä. Mä en oo ihan varma. I don't even care that I don't have a crest. I'll take muscles over crests any day. Heck, I'll take muscles over a hot meal. Actually... that isn't mine. I have no clue who could have dropped it. Susta ei mulle mitään iloa tällä hetkellä. Hey, oval feather. Lysikka ja Hilda. Aristocrats are fools, allowing their lives to be dictated by their crests. Though, I suppose I am much the same in that regard. What? Did someone lose that? It's not mine. Mä oon varmaan kysynyt sulta tuota jo aikaisemmin, mut... Ei voi mitään. School life would be peaceful and quiet, with a sprinkle of drama to keep things interesting. But since you arrived, it's been one thing after another. Is that just a coincidence, I wonder? What do you mean? I don't like the way you said that. Stop trying to spook me. No sori, Rean toiminnasta päätellen tää tuntuu vähän siitä, että kaikki menee just jonkun suunnitelman mukaisesti, mikä mua ketuttaa. Mä olisin vaan halunnut jatkaa sodasta ja pikkutytöstä nähdä unta. Keskellä ei mitään. Tää alkuu kyllä vähän jännä. Papam. Sotis, I love you, don't worry. Never seen that thing before in my life. Good luck finding the owner. Kiitos, mut oot sä semmonen, joka tykkää... Never seen that thing before in my life. Good luck finding the owner. It's as deeply in commerce. A risk, though. Hey! That's mine! Thank you for finding it! Ole hyvä. Mä jotenkin arvasin, että sä Lysikka oot munkaan makeen. Persun makeelle. Mut sinä, eikö sulla oo vanhemmat kauppiaat? I have no clue who could have dropped it. Ai, siellä olisi ollut joku random oppilas. Mua ei kiinnostaa random oppilas. Hey, Professor. Did you happen to see that man I was looking for earlier? I just spotted him by the dining hall, but then he ran away. Oh! I must have seen him. Oh? You saw him by the entrance to the monastery? Thank you, Professor. Mä lupasin kertoa sulle, kun mä näen joku. Se tulee näinkin nopeasti, hyvä. Näinkö joo, 2 isähahmoa ilmestyy. Toinen isä-lapsisuhde, jossa lapsi vihaa isää ja sitten toinen. No, se on kaikki täynnä, mutta... Oh, that! I thought it was gone for good. How did you know it was mine? Koska mä tiesin, että sä oot opiskellut siellä. A lost item. I haven't seen it before. Maybe you should ask around. No, ei se mitään. Annette, sä oot kerännyt mulle tarpeeksi hyvää pistettä. Mut joo, vähän hukkaa mennyt. Keltainen välkkyvä sinisellä.
reminds me. The Leicester Alliance is governed through roundtable conferences between the 5 most prominent allied dukes, the 5 great lords. First and foremost is Duke Regan, the Alliance's leader. Joining him are the heads of House Goneril, House Gloucester, and House Ordelia. Lastly, there is the newest addition, Margrave Edmund. These 5 each have voting power in the conferences. Before House Edmund, it was House Daphno that was counted amongst the 5. However, it is said that the head of that family relinquished their vote to House Edmund, which had only recently risen to significance. Päästiin Leicester Allianceen, oppii uusia asioita. Miss Dorothea. Too, eh, Professor? Does that mean you're descended from nobility? You've certainly got the look for it. Thank you. I sure do wish there were more nobles like you, Professor. A teacher, a mercenary, and so very mysterious. How could a girl ever get enough? Can't get enough yet. I'm sorry, but that's not mine. I wonder whose it is. Sitä mä yritän etsiä itsekin. Elegant hairclippi on tällä hetkellä mulle. No, siinä on tyyny, kaveri. Class were at that fight in the Holy Mausoleum, right? I sincerely hope the holy artifacts are unscathed. I admit I wish I could have been there to see it all, even if it does make me queasy. But I was there too early. I'd gone first thing in the morning. At noon, one of the monks chased me out, saying I'd been there too long. Who were they to decide when I've been somewhere too long? Lost items tyyny. Oh, thank you. I gave up hope of ever finding it. No, siinä ei kauaa mennyt. That's not mine. I wonder who it does belong to. Mä yritän No, toi on ehkä vähän helpompi, mut... That's not mine. Ehkä käydään katsomassa toi sauna. Ja välkkyvä keltainen, sininen, sen mä katon viimeisenä. Mä palaan tänne siis ihan viimeiseksi. Hey. En oo käynyt vielä saunassa. I could use a hand. Check out the sauna located between training grounds and your personal quarters. Talk to the sauna boss to access it. Jää, mahtavaa. Tässä on saunabossi. Ai näyttäisi, että tää oli just se sama. Hoidetaan sauna pois saalta. Tää tuli DLC:ssä mukana. Ja tää on paras lisä koskaan mihinkään DLC:hen, koska vihdoin viimein saunaa. Eikä pysty kutsua yhden saunaan. Ja se pitää yrittää niin löytää semmonen, niin tosi puhutaan, your bond and improve your physical condition. Eikä pitää samaan aikaan two options that will increase how warm the characters are. Stay longer warms the characters a little bit, choosing increase steam, warm up them a lot. Mut joo, tosissaan pitää katsoa, että ne ei pyörry. Semmonen asia, mitä mun pitäisi kans katsoa aina, kun mä käyn tuolla uimahallilla saunassa. Eikä periaatteessa, et pitää keskittyä samaan aikaan ja jos onnistuu hyvin, niin se nostaa bondia hyvällä tavalla. Ja mä käytän yhden tähän, eli kenen kanssa mä haluan käydä saunassa. Mä pitää käydä jonkun oman kaverin kanssa. Ingrid, mä haluan käydä sun kanssa saunassa. Girl time. Increase steam. Nostaa vähän. Mä en tykännyt, että toi Ingrid oli noin paljon vahvempi. Stay longer. Increase steam. Stay longer.
Mä en halua riskeeraa. Molemmilla on hyvä. Koska se olisi parempi, jos... Kun siinä on vähän paha just, että jos laittaa stay longer, Ingrid voi pyörtyä. Ja se vaikuttaa motivaatioon opiskelun aikana. Toisaalta mä voin näyttää sen demonstroida, joten katsotaan, otetaan riski. Nee! Tipahti. Thanks. I'm glad I asked you. You're welcome. Ja tästä lähtien voi melkein sanoa, että aina kerran sunnuntaina mä käyn saunassa. Ja nytten... Oops. Roster. Ingrid ei näy tässä. Jos mä muistan oikein... mä yritän metsästää Ingridin. Mä en nyt tykännyt siitä, että se on loppukuukauden nyt sitten. Vähän missä kunnossa on. Metal piece of sword belt that broke due to wear. I know Lord Rodrigue. He paid... Oops. Sorry, klikkasin liian nopeasti. He paid repeated visits to His Highness after the previous king was killed. No, se meni lykkäisyydessä. Mut joo, saa Duskarista. Belongs to me. I apologize for the trouble. Joo, ei mitään. That is not mine. Try asking others. Nyt sun pitäis pahoitella sitä sun troublea. Mercedes. Älä kattele mun luokkaa. Familiar. No se ei oo kyllä hyvä asia. Say, I hear that a knight of Seros named Gilbert will be joining us for our mission this moon. He is skilled, which is surely a boon for us. Still, that was not very thoughtful of Lady Rhea. Tunnet sä sen? Well, no, I do not. Not really. All I will say is that we have trained together a few times in the past. House Gautier is Sylvain's home. It would be nice of you to check on him as well. No, mä tsekkasin jo ja... Lost item. Perhaps you ought to ask around. No sitä mä teen, mä luulen, että susta on syöty. Lost item. Lost item. No toi on varmaan Felixi kaikilla. Alright, elikkä turnaus. Siinä on... Training lands. Kupio. Ja tuossa näkyy opponentit. Hilda, Bernadetta, Lawrence, Leonine and Ferdinand. No, aika siisti. Elikkä nyt on Joo, ei Dima. Ei oo siellä yhtään Areilu. Jos tuo House vs. Houseissa ei oo yhtään luokkajohtajaa. Mä lähetän sitten Ingridin vastaavasti kans. No se ei ollut mikään viisas päätös. Over already? Mä tarviin HP:tä jo tässä välissä. Ja sulla on Cresti, joka... You weren't ready.
No oikeastaan withdraw. Se meni vähän heikommin kuin kuvittelin. Mikä tuossa on palkintona? Siili. Mä en hukkaa nyt yhtä. Mä otan... Mä syön sanani viime kuulta. Kun mä sanoin, että toi withdraw on ihan turha ominaisuus. Ei, se oli nyt itse asiassa hyvä. Mun on ihan Mä olisin voinut tietenkin yrittää ottaa yhden voiton vielä ja ottaa pikkasen enemmän reward palkintorahaa. Mut ei. Tässä tapauksessa oli vähän niinku... Mä oon siinä mielessä underleveled. Et länssi on vähän semmonen asia, mihin pitää kiinnittää enemmän huomioon. Opettaja nöyrtyy. Mä oon keskittynyt liikaa miekkailuun. Smithing stone. Kukas vielä on siinä? Se. So the whole plan to attack the monastery was some plot devised by the Western Church? That means they used Lenato. What right do they have to drag a good man like him into their schemes? There's going to be a big investigation into the Western Church soon. I wish I could be a part of it. I want to hear for myself why Lenato had to die. Mä lähettäisin sut sinne, jos... This isn't mine. This... Mulla olisi mahdollisuus siihen. Ja joo, tänne mun piti tulla hakemaan noin 4 tavaraa. Saint in the Shard. Saint McQuill Shard. Saint Gigol Shard. Goho! Saint Spleen. Joo, welcome Flame. Elikkä nyt mun tässä pystyy vihdoin viimein käyttää Rionia. Elikkä mä puhun ton Bishopin kanssa ja mä pystyn käyttämään noita Rion pisteitä tiettyyn pyhän henkilön patsalla saaden jotain bonaria siihen liittyen. Need something? Tän takia ei pitäisi mennä ihan blindina näihin asioihin, koska nähtävästi tässä olisi ollut hyödyllinen. Eka land skills +1 ja sit lähtee noin sinne turnaukseen. Jatkossa pitää oppia se, että ekana mä katon kaikki alueet ja sit mä hoidan noin aktiviteettipisteet. Ehkä. Mut joo, tuot saa feitin, autoriteetin, reasonin. Details. Increases experience earned in the land skill by 1 while instructing. Eikä se antaa mulle enemmän mahdollisuuksia instructiin, ei okei. Sit sillä ei ole mitään merkitystä. Increases experience by 5. Class XP plus 1. Spleen, mä haluun ton tuolta ja Divine Pulsein mä saan tuolta. Jokaiselta mä saan 1 Divine Pulsein. Sillä tavalla pystyn kehittämään Divine Pulsein. Cool. Otetaan tuo Land Skill. This one? Yes. Mä yritän kattoo saaks mä tuon... This one? Yes. You're all set. This one? Mua kiinnostaa toi Class XP nyt tässä eniten. This one? You're Hyvä. all set. Ton mä katon myöhemmin. X-skilli. You're all set. Authority. Niitä on hyvä opettaa. Flying +2.
Sword skill. You're all set. This one? Reason. You're all set. This one? XP. You're all set. Miksi mä en ottanut XP:tä tosta mukaan? You're all set. Bow skill. You're all set. Rolling skill. You're all set. This one? You're all set. Eli nyt mä voin ottaa 1 tonnin ja 1 tonnin, eli 1 divine pulssin. Ja tässä tapauksessa mä otan flyingin. Ei pystykään ottaa yhtä divine pulssia. Ei pystyn ottaa. Sitten Lean. Ota sulta divine pulssi. Eikä nyt mulla on 1 ylimääräinen. Ja sit tuolla lopussa tulee toi. Increase maximum defense by resistance. Eikä nyt mulla pitäisi olla... No okei, opettaja saa... Mä en tiedä, onko toi +5 nyt opettajalle vai kaikille. Sen mä opin myöhemmin. Interested in art. Right. You guys have it bad in your own way. But believe me when I say we've got it bad too. With all that happened last month, a great many knights were dispatched to the Western Church. And now we must set out for the Eastern Church, located in the far east of the Leicester Alliance. If I must die in Alliance territory, I wish it wasn't in the mountains in the middle of nowhere. I'd much rather go on a sightseeing trip to Deirdre. Oh, you don't know? Deirdre is House Regan's domain. It's called the Aquatic Capital. Mä pääsen sitäkin kanssa jossain vaiheessa kokeilemaan. Hei, 2 oppilasta haluu, tai 2 ihmistä haluu tietää mun viisauksia. I'm supposed to write a letter to my brother to let him know how I'm doing, but there's nothing I want to write about on top of that. It's just too much. Just tell me you're doing fine and leave. No okei, Hilda ei tykännyt tuommoisesta vastauksesta. Mä pahoittelen. Koska jos sä et... ehkä mun tässä... Let me just ask you straight, what do you think that makes a good mercenary? The wisdom to not work harder than the pain demands? No, A. The strength and skill overcome an enemy? A. The will to fight for those who can protect themselves. Mulla on sääli, että sä tykkäsit tosta vastauksesta, mutta noista kaikki sitten oli vähän... Koska mercenary... Vai onks assassin vähän eri asia? Okay. I've had a chance to spar with Gilbert of the Knights of Seros before. I couldn't get a single strike in. If that man is accompanying you on your assignment, you can rest assured that no harm will come to you. To be honest, he kind of reminds me of someone. But no, it must be my imagination, right? No, ehkäpä. There's CDs. Professor, you looked like a natural wielding the sword of the Creator. It's strange though, isn't it? The last owner of the sword was Nemesis, but I thought he didn't have any descendants. No, näitä vahinkoja sattuu nähtävästi, koska hei... No ei se kyllä ole vahinko. Did you find this? Did you find... Koska jos miettii kuitenkin historiallisesti. No joo, pitäisi eka nähdä niinku enemmän Nemesisin pohjautuvaa tarinaa. Että tietäisi, että minkälainen henkilönä Nemesis oli. Ettei pelkästään vaan näe sitä, että Nemesis lähti taistelemaan Sirosia vastaan ja Siros sitten tappoi sen niinku pam. Kun mä mietin kanssa, että... Really?
Really? Koska mietin... Lähinnä mulla tuli ekana Genghis Khan mieleen. Kuinka moni on itse asiassa niinku Genghis Khaninkin jälkeläinen ollees. Et sen takia se ei pitäisi olla mikään mysteeri, että 1000 vuodessa King of Liberation onnistuu saamaan itsellensä sukupolvi, joka ei tiedä niiden keskenäistä olemassaoloa. Okay, I have a quest. Professor. Gerald was looking for you. Gerald. It seems he has gone off somewhere. If he is not in his room, then surely someone has seen him. Ask around. No, sehän oli hauskaa se. I have something to ask of you. I have something to ask of you. Elikkä mulla on nyt 2 trainingia. Onks tää sun? I'm sorry to say, I have no idea to whom this belongs. Okei. Onks tää sun? I'm sorry to say, I'm sorry. Sä oot tyysä kaveri. You must be rather bewildered by the power that was hidden within. However, know that I believe in you. I have no doubt that you will use that power justly. You will most certainly fulfill the grand destiny that the goddess has seen fit to grant you. Kiitos. No sulla on kans muutama. Find 2 students in your assigned house who are struggling with life in the monastery and give them herbs. May I ask a favor of you? Aha, eikä mun on pakko käydä reankaa teellä. Siinä meni mun 1 aktiviteettipointsi. I'm pleased to have been invited. Sä pakotit mut tähän. You invited yourself. Alright, thank you. Of course. Sä näytät hyvältä. Yes. Vinkki sulle liittyen miten sä hoidat kirkkoa. Mä toivon, että sä otat sen vastaan. Etkä vaan tykkää siitä. Yes. Ideal professor. Sä et tykännyt siitä keskustelusta. How quickly this delightful time has passed. However, we must return to our work. No näin, meidän pitää vähän tehdä. I appreciate your effort. No, se meni kivasti se. Yes, that is surely mine. Ja se olit sinä koko aika. This is not mine, nor do I know who it belongs to. No, se oli hauskaa se. Elikkä mä sain vihdoin viimein reankaa hoidettua. Mä sain vihdoin viimein vietyä tavaran, jota mä oon metsästä yrittänyt omistajaa löytää 3, tässä tapauksessa anyone on Rea. Really? Professor? Oh, Professor, are you looking for Captain Gerald? I just saw him in the Knight's Hall a little while ago. He was talking with a female knight, but I didn't get a good look at who she was. No okei, mä menen sit sinne kattoo. Someone lost? Okei. Täällä ei oo mitään. Täällä ei oo mitään. Täällä ei oo mitään. Hanneman on aina täällä. Oh my! The crest of flames? Could it really? Yes, the actual crest of flames! Ha ha ha! No, that is quite enough. I should compose myself.
I must remain objective in my research. Objective, professional. Mun pitää kunnioittaa tätä sun yritystä ainakin. The scandal with the Western Church troubles me. We cannot afford to let ourselves be swept along, and yet... No näistä mikään ei kyllä sovi sulle. Eikä näytät sä mulle nyt Crest of Flames? Don't you think Professor Hanneman's been acting a bit strange? I think Maybe yes. he's made some kind of big discovery. Lost items. Sun pitäisi tykätä. Oh, that's mine. Thank you so much. I've been looking everywhere. Someone lost that, huh? Really? Täällä ei yhtään mitään. Ja täällä ei tule koskaan olemaankaan mitään. Sitten jostain kirjastoa, katsotaan mitä kirjasto tarjoaa mulle, jos tarjoaa mitään. No ei kyllä tarjoa mulle mitään. Täällä on nähtävästi ne 2 Troubled Mindia, jotka tarvii mun avustusta. So the whole plan. That means that what right? I wish I could. I want to hear from Like a gift. Fortifying herbs. Oh, thank you. Sitten kuka täällä? Annette. Lost items. Ei lost items kuin gifts. Calming herbs. Thank you so much. I appreciate your effort. Hyvä, mä sain nyt taas Rionia pikkasen ja ruokaa. Ja tämän perusteella mun pitää syödä, hei mulla ei jää mitään muuta vaihtoehtoa. Felixin kanssa mä en ole vielä jutellut. Cloudin kanssa mä en ole jutellut, enkä Cyrilin kanssa. Have you seen a man who looks like me? He's middle-aged and relatively tall. If you get the chance, tell him I've gone out, okay? Oops. Oops. That's mine. Thank you for finding it. Joo, mä vähän kans kelasin. Ja sä et kyllä tykkää. Hyvä, sitten. Tykkäät sä kaupankäynnistä? I heard about the things you did. I'm so glad Lady Rhea is safe. I figure you're a great person after all, Professor. No, kiitos. I don't know who this belongs to. Ja sitten Cloud, mut susta jo... sun kaman oikein voi mitään tehdä. I hear you were able to use the sword of the Creator. That means... What does that mean? Could it mean that you're a descendant of Nemesis, the King of Liberation? No eiköhän me kaikki olla jollain tasolla. Katrine. Oh, Gerald? He said something about visiting a grave. There's a graveyard attached to the monastery, so you'll probably find him there. I can't remember where the graveyard is, but I bet Sedith knows. Okei. No sit mennään keskustelemaan Sedithin kanssa. Hey, you.
back. Ah, the graveyard. Of course I know it. It can be a little hard to find. Would you like me to show you where it is? You need only ask. I will be here. Right. Go back. It can be a little hard to find. Very well. Koska mulla on sauna ollut, niin mä pystyn kans refreshin kautta saada bonariin noihin opiskeluihin. Toi on kans saunan hyöty. Mistä tuli mieleen, että mun tää käy kattoo Ingridiä ennen kuin mä menen. Koska joo, kyllä mä tiesin, että jossain välissä toi hautausmaa tulee tuohon Geraldin kautta, mutta näette se tuli näin nopeasti. Ja Geraldi löytyi sieltä nyt, niin mennään kattoo sitten Geraldin. I wanted to ask you to join me, but I couldn't find you. So, here I am. I was thinking we should visit your mother. She's resting beneath this humble grave. Oh, of course you would ask that. I wouldn't know where to begin. I suppose I haven't talked much about her. Näitä kyllä yhtään puhunut She was siitä. gentle and smart. Oh, so smart. A wonderful cook. Always kind to everyone. And she loved flowers. Whenever I brought her back an unusual flower, her face would light up. I cherish those memories. I can't count how many times she made me happy just by smiling. And she smiled the most when she was pregnant with you. She died right after you were born. She wasn't able to spend much time with you. But she loved you with all her heart. That's the truest thing I know. Never forget it. This ring is the only keepsake I have of her. In time, it will be yours. One day, I hope you'll give this ring to someone you love as well as I love her. Kiitos. Ja joo, kyllä mä... Well done. You have my thanks. Toi vähän niinku joo. Pakko tehdä. Mut joo, kyllä mä tiesin, että tää on Mutsin hauta oikeesti. Sen takia mä kans vähän laskin että kuinka pitkää toi... Tosta pystyy laskemaan aika hyvin mikä on ikä. Mut miten niin sä et tykkää rahasta? Okei, sitten Ingridi kautta kalastamaan. Ja sitten syömään. Okei, Ingrid sä oot tässä ihan ok. Wow, Lord Rodrigue in the flesh. What is Felix doing? This... No. Hello there. Ja okei, kalastaminen. Mulla nyt on pari tos. Mä pystyn yhden. Ei kultainen. When it mattered. Ne sai 2 kultaista. Saa tuplakalat. Mutta en mä pysty enempää kalastaa, joten... Oh well. Mä oon jutellut kaikkien kanssa, mä oon kattonut kaikki alueet. Today special. Hyvä tietää ja mitä mä tarviin. Ja mun pitää löytää kans noin. Mä katon supportin kautta Pima.
Sulla ei yhtään punaista kaveria. Ei. Ja sulla ei yhtään punaista kaveria. Ei. Jos mietin, että viimeksi kun mulla oli kuitenkin Leonin. Mulla voisi kyllä ehkä ottaa Mariannen. Verdaneta. Petra. Kaspar. No sä menet sinne support-keskusteluun myöhemmin. Ferdinantti. Linhard Kaspar. Bernadetta Dorothea. Bernadetta Dorothea. Ferdinantti. Linhard Kaspar. Kaspar. Sulla on A Kasparin kanssa ja sullakin on A. Miksi teillä on Aat Kasparin kanssa? Eli Kaspar, sä oot se, jonka mä otan sitten mukaan tähän seuraavaan seikkailuun. Missä on... Sut mä yritän... Toisaalta tää on Sylvainin tarina. Mä yritän katsoa Sylvainin supportit. Ja siihenhän Marianne makes sense. Tai Dorothea. Ota Mariannin. Seuraavan kuun jälkeen. Eikä mä otan nyt 2 keltaista nähtävästi putkeen sit sen jälkeen. Marianne, mä haluun... Some people are and some aren't. Mission assistance. Yes. Kiitän. Sitten mennään syömään. Ja Marianne ja Sylvain. Sylvain. Ja Marianne. Yeah, you just get it, Professor. This is my favorite. I'm sorry. I know I'm boring company. No et kyllä kauheasti oo, mutta okei. Ja ennen kuin mä lopetan. Mä jotenkin muistelin, että se sauna, se itse asiassa tehtävä, mikä sinne aktivoitukin lopulta olevan sauna. Että se olisi tähän liittyvää Shift Emergency. Things we can't obtain here are likely obtainable by way of the underground. Are you unfamiliar with Garrigmach's underground? The place is an absolute paradise for those who can't stay above ground. Koska tässä pitäisi olla pääsy undergroundiin, mutta se voi olla itse asiassa lukittuna niin kauan kuin mä en ole sitä DLCtä suorittanut. No, mä katson missä välissä mulle muistuttaa siitä DLCn olemassaolosta. A stone? Yet, but is Ai niin kuin mä en pysty antaa sulle mitään. Joten jatketaan elokuuta, tai tässä Red and Rain Mooniin. Jatketaan sitä nyt sitten sotis. Ootko valmis lähtemään opiskelemaan tai opettamaan näitä oppilaita? Mä ainakin oon. Lähdetään opettamaan siis, joten finish exploring. Mä yritän katsoa musiikkia. No musiikki ei kyllä ole mun ystävä tällä hetkellä, joten mennään vaan eteenpäin. Mennään. Ha!